Tervetuloa Miedon ylipainehappihoidon ensikäynnille. Ensikäynnillä käydään rauhassa läpi, miten laite toimii ja mihin sitä voidaan käyttää. Ensin täytät lyhyen haastattelun ja vastuuvapauslausekkeen. Odotellessa voit ottaa hetken itsellesi ja nauttia vaikka flow-juoman, joka tukee palautumista. Aloitamme aina lyhyellä haastattelulla ja kartoitamme sinun tilanteesi. Sen jälkeen käymme läpi laitteen käytön. Asiakas saa happiviikset. Ja halutessa voit lainata meiltä myös tabletin ja kuulokkeet. Ohjaan huolellisesti laitteen käytön ja kerron miltä hoito tuntuu ja mitä milloinkin tapahtuu. Ensikäynnin aikana tarkistan monta kertaa, että asiakkaalla on kaikki hyvin. Meidän laitteessa on myös integroituna punavalohoito ja voit käyttää sitä haluamaasi alueeseen. Nyt kehossa tapahtuu paljon hyvää solutasolla. Solut saavat enemmän happea, palautuminen tehostuu ja aineenvaihduntakin virkistyy. Stressi alkaa laskemaan välittömästi jo ensimmäisen hoidon jälkeen. Hoidot kestävät yleensä 60–90 minuuttia, jonka aikana asiakas saa rentoutua haluamallaan tavalla. Ensikäynnin jälkeen voit varata omatoimiset jatkokäynnit helposti ajanvarauksesta silloin kun sinulle sopii. Tavoitteenani on, että lähdet täältä rentoutuneempana ja levänneempänä kuin tullessasi. Tervetuloa!